No mennäänpä katsomaan Maria Aroniaa. Nyt ollaan kesäkuussa 2024. Aurinko paistaa vasten, niin mennään tänne toiselle puolelle. Maria Aronia pensas viihtyy hyvin aurinkoisella paikalla, mutta myös puolivarjossa. Ja Maria Aronia alkaa kukkimaan noin alkukesästä. Nyt näyttäisi tulevan aika hyvin kukkaa. Tässä kohdassa ja sitten tuolla taaempana myös. Eli näyttäisi tulevan hyvä sato tänä vuonna.